Juuri te olette kuuntelemassa Jaskan Animo. Juuri te olette kuuntelemassa Jaskan Animo intro. Hyvää aamua, päivää, iltaa tai yötä kaikille arvon kuulijoillemme ja tervetuloa seuraamaan Jaskan Animoitron 16 jaksoa. Tänään meillä on aiheenamme huono äänenlaatu ja täten me olemme äänittäneet tämän huonolla äänenlaadulla. Jaska, mitä mieltä te olette tästä? En mä tiedä, mä en ole kuullut vielä, niin mä en tiedä, että kuinka huono se äänenlaatu on, mutta mä oletan ainakin 3 eri tasosta syöpää, kun mä kuulen sen. Oletitte aivan oikein. Kuunnellaan. Hyvää aamua, päivää, iltaa tai yötä kaikille arvon kuulijoillemme ja tervetuloa seuraamaan Jaskan Animoitron 16 jaksoa. Tänään meillä on aiheenamme huono äänenlaatu ja täten me olemme äänittäneet tämän huonolla äänenlaadulla. Jaska, mitä mieltä te olette tästä? En mä tiedä, mä en ole kuullut vielä, niin mä en tiedä, että kuinka huono se äänenlaatu on, mutta mä oletan ainakin 3 eri tasosta syöpää, kun mä kuulen sen. Oletitte aivan oikein. Kuunnellaan. Hyvää aamua, päivää, iltaa tai yötä kaikille arvon kuulijoille ja tervetuloa seuraamaan Jaskan Animoitron 16 jaksoa. Tänään meillä on aiheenamme huono äänenlaatu ja täten me olemme äänittäneet tämän huonolla äänenlaadulla. Jaska, mitä mieltä te olette tästä? Mä en ole kuullut vielä, niin mä en tiedä, että kuinka huono se äänenlaatu on, mutta mä oletan ainakin 3 eri tasosta syöpää, kun mä kuulen sen. Oletitte aivan oikein. Kuunnellaan. Hyvää aamua, päivää, iltaa tai yötä kaikille arvon kuulijoille ja tervetuloa seuraamaan Jaskan Animoitron 16 jaksoa. Tänään meillä on aiheenamme huono äänenlaatu ja täten me olemme äänittäneet tämän huonolla äänenlaadulla. Jaska, mitä mieltä te olette tästä? Mä en ole kuullut vielä, niin mä en tiedä, että kuinka huono se äänenlaatu on, mutta mä oletan ainakin 3 eri tasosta syöpää, kun mä kuulen sen. Oletitte aivan oikein. Kuunnellaan. Hyvää aamua, päivää, iltaa tai yötä kaikille arvon kuulijoille ja tervetuloa seuraamaan Jaskan Animoitron 16 jaksoa. Tänään meillä on aiheenamme huono äänenlaatu ja täten me olemme äänittäneet tämän huonolla äänenlaadulla. Jaska, mitä mieltä te olette tästä? Mä en ole kuullut vielä, niin mä en tiedä, että kuinka huono se äänenlaatu on, mutta mä oletan ainakin 3 eri tasosta syöpää, kun mä kuulen sen. Oletitte aivan oikein. Kuunnellaan. Ja tähän päättyy päivän jaksomme. Haluamme kiittää teitä kaikkia kuuntelusta sekä toivottaa teille mitä parasta aamun, illan, päivän tai yön jatkoa. Kuulemiin! Mahtokohan H.P. Lovecraftista tuntua täältä, kun se on kirjoittanut kirjaa? Ei tuntunut.
Meillä on we have physical proof. Me juuri koimme seikkailun. Seikkailu on mild understatement siitä, mitä me just koettiin, mutta voi sen niinkin ajatella. Hieno seikkailu oli perkele. Paras koskaan.